sitten. No se ei tusko minua nyt. Tässä on oikein. Mene uimaan koko saarin ympäri. Joo. Mennä näyttää, että mä en... Vili, mä uin perässä. Mä uin kilpoon. Mä uin tosi nopeasti siksi, Siksi me ei tule koskaan näin kylmänä. Se lämpö tulee olemaan. Mitä? Nyt saat nää Vilma. On se lämmin. Minä kans ottaa aikaa. Minä kauan mä oon veessä. Mä mennä testata, ja se toimii.
kertaa tänään. Se meni niinku tuonne toiseen mökin suuntaan. Aleksi! Noin, tuu joo. Aleksi! Voi helveti, tuolla se uipi. Saatana, tuolla. Se on hullu. Tuolla. Eihän tuolla ole normaali. En tuolla. En näekö mulle ei ole taas. Tuhoa tuon mökin tyköön. Ja saattako on kylmä vesi, että saattaa tulla. Se on vähän väärä ranta. Hän nyt tulee. Siinäpä feenakko. Kärkeä reenakko. No niin, vasta jaksa katsoa tuollaista hommaa. Tuolla pössiä. Kärkeä reenakko. Katoo nyt. Tuolla.